Ja sit se teki sen ja oikeesti se oli niin ihana. Ja sit oikeesti. Sit se pussasi sitä. Joo. Ja sit sillä oli samanlaiset rosetit kuin mulla. Se oli niin sulonen. Ai moi Gioni. Moi. Gioni. Mentäisikö nyt siihen yhteen leffaan, siihen Titanickiin? Se tulisi just nyt. Joo, se on hyvä ajatus. Mennään. Gioni. Oikeesti sen piti olla mun kanssa. Ihan epäreilu. Mene joku tiikerin kanssa ja... Mitä tekisiä nyt pussailette? No eikö sais? No ei todellakaan. Just. Mä oon just menettänyt mun ihanan Gioni-poikkiksen. Te vaan siitä pussailette niinku jotkut romantiikot. No mennään sitten jonnekin muulle puistoon. Joo. Täällä ei osata käyttäytyä. Mä menen nyt niiden perään ja sanon niin suorat sanat. Häh? Mitä sä täällä teet? Nyt tuut kuule mun mukaan ja me mennään sinne leffaan. Miksi ihmeessä mä nyt sun kanssa sinne menisin? Siksi, koska mä rakastan sua ja sä mua. Mutta mä en sua kuule rakasta. Mä rakastan tätä ihanaa Rosettaa. Rosetta, hirveä nimi. No nyt mä en ainakaan tykkää susta, joten sä voit nyt häipyä. Nimenkin. Heippa, ei tuu ikävä. Se oli tuo. Törkeä.